lauantai-päivää pyörälenkkiä. Olis tänään taas Tiinossa Tero ja Matin kanssa. On Lannenveden, Uuranen Lannenvesi lähelle Saarijärveä ja sitten sieltä onko se sitten kolmostie vai mitä Hirvaskankaan kautta sitten takas Syväskylään. Tämmöstä lenkkiä tänään. Lannenvesi. Tänne on jo päästy Tero ja Matin kanssa. Saavumme retkikohteeseen Linnanliisa Saarijärven lähestyville. No muitakin kahvittelijoita. Moottoripyörä myynnissä Yamaha. Siinä sitten on pyörä sulle. 990. 4900. Ai sen mä en näistä nelosta. Teet kaupat tänään. Niin vaan ja päikseen. Niin, näin juuri. Saman arvoisiahan ne on. Siellä sit voisi. Juu, mennään tota sisälle ja saan pyörät tuohon. Pyörät sinne ja... Siinä olisi jama. 950 kuutioina. Ei mikään hirveä iso tai näin poispäin. Mennään peremmälle tuonne. Pizzaa. Kaikkia löytyy. Kuukkot Matti ottaa kotista. Tero on selkäväsynyt. Mulla on varmaan vähän lustukumi, kun mä jäin teille koko ajan. Sä varmaan otit kuvaa koko ajan. Ei saattanut. Otit sä kuvaa koko ajan? Ei kuvannut koko ajan. Nyt lähdetään takas Saarijärvet Bronella pikkasen pätkää otin. Oho. Terokin tuossa tätä valmistautuu takaisin Jyväskylään. Noin puolimatka paikalla ollaan tällä hetkellä. Vähillä nesteillä. Noin yksi pullo on mennyt mulla. Mulla on sitä magneesiumia. Se vähän pitäisi lihaksia auttaa. Ei ole mitään piristeitä, kofeiinia tai muuta vastaavaa. Mutta joo, takas Jyväskylään. 38 Jyväskylä. Matkaa taitettu taas Linnanliisasta oikeelle. Isolle tielle. Hirvaskangas.
Ylläskankaalle menee näköjään pienempi tie, niin mennään siitä. 103 kilometriä. Vielä semmonen 30 jäljellä. Pojat nappailee ja geeliä tossa. Tai itse ei oo Jyväskylä 21. Niin siinä. Hyvä pyörätie tosiaan. Kohta Tikkakoskella ollaan. Tää on se uusi ohitustie tämä näin. Joo, kun tuossa valmistui tuo moottoritie tuo. Joo. Aja vaan niinku pyöräilijät. Aja alaotteella. Niin. Älä naura. Aja niinku tosissaan. Parempaa suuntaan. Joo, kiitos lenkistä. Samoin. Pojat kääntyy tosta kohta toiseen suuntaan. Laajavuorelle ja sinne Keltimäki, Kypärämäki, missä ne asuu. Minä jatkan vielä kotia. Joo. Ja lokuun puolivälin jälkeinen pitkä lenkki heitetty, 4 tuntia 21 minuuttia, 128 kilometriä, keskivauhdilla 29.4, 143 keskivatit ja keskikadenssi 84, 123 keskisykkeet ihan kohdillaan, nousumetriä 1022, edelleenkin se poljennan tasaisuus. No nyt on aavistuksen parempi, 38% suhteessa vasempaan terveeseen, niin 62%. Eli se on kyllä jo askel eteenpäin, että tämmöinen lenkki ja taas sitten videon tekoon. Morjesta!